Moi! Tänään Hiemakivikauppa on sitten ihan toisen aiheen äärellä. Eli puhutaan kumileikkuulaudoista ja varsinkin tästä Asahin laudasta. Mehän ollaan myyty japanilaisia kumileikkuulautoja jo 3 vuotta. Ensiksi tuli Hasegawa myyntiin ja sen jälkeen sitten Asahi. Ja Asahi on varmaan se ensimmäinen alkuperäinen synteettinen kumileikkuulauta, mikä markkinoille aikanaan tuli. Eli tähän on keksintönä jopa vanhempi kuin meikäläinen. Eli tarina kertoo, että on vuodelta 1965 ja itse asiassa äärimmäisen mielenkiintoinen lauta sinällään. Eli tämä poikkeaa siitä Hasegawan laudasta aivan toiseen ääripäähän. Materiaali on itse asiassa samaa, mutta tässä on muutama etu, mikä ajaa reippaasti Hasegawan ohi. Tämän videon aihe itse asiassa on nyt se, mitä multa on kysytty tämän lautojen suhteen useita kertoja, että miten sä näitä kunnostat, mitä näille voi ylipäätänsä tehdä. Eli katsotaan vähän tätä lautaa, eli tämähän on värisävyltään tämmöinen bacon-ruskea lauta, ja tämä eroaa Hasegawasta juuri myös tämän rakenteensa osalta, eli tämähän on umpikumia. Eli mehän puhutaan synteettisestä kumista, ja tähän Asahin kumiseokseen on lisätty puuta, eli termillä wood powder, mitä ikinä se sitten onkaan, mutta jonkinasteista puukuitua sinne on laitettu, ja tämä tekee tästä laudasta äärimmäisen kestävän. Eli juuri se merkittävä ero just siihen Hasegawan lautaan on, että tämä kestää yllättävän hyvin näitä viiltoja. Kun Hasegawassa terävällä laatuveitsellä vedät, niin se automaattisesti imeytyy sinne kumikerroksen sisään, ja sä saat olla huolellinen veitsen käytön kanssa, että et tee niitä turhia naarmuja. Tämä kestää yllättävän hyvin. Tuleehan tähän niin mitätöntä pientä naarmua, mutta se ei niin sanotusti imeydy sinne sisään. Ja se on niin se yksi selkeä tekijä, eli toiset ovat vieroksuneet sitä tunnetta, eli se tavallaan lauta imee sen veitsen ja jarruttaa sitä käyttöä. Siinä mielessä tämä on niin mukavampi leikkuu tuntumaltaan. Mutta tosiaan kestävyys ja pitkäikäisyys tulee näkyviin tässä laudassa selkeästi. Eli Japanissa on edelleen käytössä lautoja, jotka on yli 40 vuotta ollut samassa ravintolassa käytössä. Ja miten se on ylipäätänsä edes mahdollista? Eli mikä tahansa lautu voisi mennä 10 vuodessa huonoon kuntoon. Jopa puulauta vaatii aika paljon työstämistä, eli sitäkin pitää hiota ja öljytä. Mutta tätä lautaa voi periaatteessa käsitellä melkein miten vaan. Yksi mielenkiintoinen tärkeä asia on huomioitava, joka huomattavasti helpottaa sun elämää ja pidentää tämän laudan käyttöikää, on, että kun sä oot se käyttänyt, on se sitten vihanneksia, kalaa, kanaa tai vaikka tätä lihaa, mitä mä tässä nyt leikkelen tuolla mökillä, niin muista, että se peseminen tapahtuu sen käytön jälkeen välittömästi, ennen kuin se materiaali pääsee kuivumaan siihen pintaan. Tämä konkretisoituu varsinkin sen Hasegawan laudan kanssa merkittävästi. Eli tätä punaista lihan leikkaamista ei missään tapauksessa suosittele sille Hasegawan laudalle, koska lihasnesteet helposti imeytyy sinne naarmuihin, joka siihen pehmeään kumipintaan syntyy. Mutta myös tässä Asahissa niin helpompaa se on peseminen, kun se on kuiva. No, sitten käydään läpi ehkä se mielenkiintoisin ominaisuus, jota tässä Asahissa ei porukat ole huomannut ollenkaan. Eli tämä lauta, tähän on tosiaan umpikumia, eli sä voit tätä leikata ja käsitellä. Eli tämä on täysin, voisi verrata, että tämä on vähän kuin vaneria leikkaisi. Eli tämä menee hyvällä sirkkelillä ihan kivasti poikki ja pinta, minkä se siihen ainakin tämmöisellä hienohampaisella terällä leikkaa, niin on todella laadukas. Muutama veto hioma paperilla ja se on kuin niin sanotusti alkuperäinen se reunan jälki. Eli lautaahan pitää luonnollisesti huoltaa. Eli tämä ei ole mikään puulauta, tämä ei kaipaa mitään öljyymisiä, mutta kun niitä niin sanotusti naarmuja siihen syntynyt riittävästi, tai sitten kuten mulla nyt tässä tämä kyseinen lauta on ollut täällä varastolla pyörimässä ja siihen on tarttunut kaikenlaista taturaa ja likaa. Asahin laudan pinnan voi uudistaa ihan uutta vastaavaan kuntoon. Eli tätähän ei tarvitse öljytä, mutta sä voit sen hioa. Eli tällä videolla mä käytän hiomakonetta, mutta ihan
hiekkapaperilla voi homman tehdä. Mulla on tässä nyt 120 juomapaperi ja sillä saa itse asiassa tosi näppärästi ton pinnan ihan uutta vastaavaan kuntoon. Voit kokeilla sitten vaikka 220 sitten, jos tuntuu siltä, että on liian karkea jälki, mutta ainakin mitä mä oon huomannut, niin yllättävän karkealla voi vetää, eikä se näy tuossa varsinaisesti tuossa pinnassa. Se ottaa niin pienen siivun siitä tavaraa pois, että sä voit uudistaa sitä samaa lautaa vuosia ja vuosikymmeniä. Ja lautaa pystyy sitten luonnollisesti työstämään, eli sä voit tosiaan sahata siitä haluttu kokoisia paloja, tehdä sitä vaikka pyöreän laudan, tai niin kuin mä nyt tässä videolla, niin treenaan tämän nesteuran tekemistä. Eli ei nyt ole kaikista helpoin juttu, että on sen verran nihkeä tuo pinta, että ei mennä tuo yläjyrsin tuossa mukavasti oikein liikkua, mutta aika niin kuin sitä siinä kokeilin, niin kyllä siihen löytyy sitten semmoinen rutiini, millä tuommoisen uran saa siihen tehtyä. Eli yhteenvetona voisi nyt sanoa se tärkeimmän asian, että pese välittömästi käytön jälkeen. Ihan vedellä harjaamalla, niin lähtee kyllä lika helposti irti. Ja totta kai voit käyttää sitä kovempia ja tehokkaampia aineita, valkaisuaineita ja vastaavia. Lauta kestää sen kyllä ihan hyvin. Valmistajahan suosittelee, että pesukoneessa tätä ei pestä, mutta korkeita lämpötiloja tämä kestää joka tapauksessa, mutta tämä suositus nyt tulee ehkä siitä asiasta, että tämä lauta pääsee kumminkin lämpöisenä helposti taipumaan, jos siihen painoa laitetaan niin kuin keskelle. Mutta tähän on sitten selkeät vinkit, millä se saa aina oikastua. Että jos se nyt sattuisi menee jostain kummasta syystä kierroon tämä lauta, niin ei mitään muuta kuin 80-asteiseen saunaan laudan kanssa ja annat olla puoli tuntia siellä ja sen jälkeen tasaiselle pinnalle ja painoa päälle, niin kummasti oikeenee. Mutta mä en ole toistaiseksi kuullut vielä, että kukaan olisi lautaa kierroon saanut, mutta korjausvinkkikin on tiedossa. Toivottavasti näistä vinkkeistä ja mahdollisuuksista oli hyötyä. Kiitos. Palataan taas seuraavan videon parissa. Moi!